Tässä Jami Kuparinen Häkkiraida, mulla on Mikael Silander vierellä, joka tiukassa matsissa hävisi Larry De Giulioille. Mikael, mikäs toinen matsissa, minkälainen tunne siellä kehässä oli? No kehässä oli ihan samanlainen tunne kuin aina ennenkin, että tietenkin semmoisen poikkeuksilla, että ei jotenkin päässyt niissä tilanteissa, missä piti viedä kaveri nuri ja olla vahvempi painissa, niin sitten niissä jäi vähän alle ja niihin se taas ratkeet tänään se matsi, että muutama tärkeä tilanne ja jäin kakkoseksi niissä, kaveri voitti sitten pisteelle, eihän siinä. Tuosta sivulta katsottuna näette, että ehkä hieman siinä painitilanteessa, että kaveri oli vahvempi, niin tuntuiko susta siltä? No ei se niinku vahvemmalta tunnu, että se ajotti ne muutamat kaatotilanteet, missä meillä oli pystypainitilanne. Ja itse asiassa molemmat oli mun aloitteita ne tilanteet, mihin mun mielestä ratkesi tää niinku näillä muistikuvilla. Niin niihin se ajotti ne paremmin ja mä jäin pinoalle. Ja se oli niissä kohtaa parempi. Pystyssä näytti, että tuli muutama isku naamaa, niin oliko missään vaiheessa semmoista tilanne, että sä olisit rokkaantunut tai kivettynyt mitenkään? Ei ollut mitään lähelläkään, että oli aika paljon niinku lyönyt tuossa tonne otsa-alueelle ja tonne ylöspäähän, niin ei niissä ollut mitään hätää, että ei osunut leukaan mitään. Niin. No mitäs nyt, tietysti varmaan hetki menee tästä, että fiilis nousee taas kattoon, mutta mitä sun seuraavaksi luvassa? En osaa kyllä nyt sanoa yhtään mitään vielä, mitä on luvassa. Katsotaan vähän, että mitä tässä tekisi, jos menisi vähän harjoittelee vaikka välin lisää, niin se voisi tehdä hyvää, niin voittaisi näitä matseja. Se oli todella kova matsi, kiitoksia. Oli niin viihdyttävä katsoa. Mikael Silander.